Ja jatkuu. Ja mä luovutan niin kuin mä voitan nyt tän 3. Mä oon voittanut 8kin. Kallista pelaajaa mihinkään menestyvään joukkueeseen. Tai ainakaan niinku on ihan hyvä alku. Kiva nippu. Kattokaa toi. Notch. Jatketaan grindia. Vajaa tunni. Nyt tää live. Me ollaan keskitytty dartsia kohta 2 tuntia liveen. Nyt oikeastaan takas toi äskeinen flow, mikä mulla oli tossa viime legis. Sit vaan tuplat sisään. Kolme kuus. Tää on muuten häviöllä. Piirtää. 5-2 kuitenkin ihan ok. Kyllä me voidaan ottaa vaikka eka kierros noit 5-2. Nyt tulee sitten niinku 18 toi tikka pois tuolta. Tässä hommaa siis parempi taulu. Tää on tää alkuperäinen taulu, mikä tässä on tässä kehikossa. Mun on pitänyt hankkia niinku yli puoli vuotta uusi taulu. Mut mä en sano aikaiseksi. Mä voisin viedä sitten tän taulun tonne mökille. Ja heittää himas sitten. Nice. Heittää himassi luudan edessä. Ottaa taakse ja heittää. Ja tää heittotyyli on niinku löytynyt vaan niinku toistojen kautta, että kun on vaan heitellyt, niin sit se jostain kohtaa löytyi se paras tyyli heittää. Mutta vielä se jossain kohtaa kyllä ostaa uudet tikat. Mä ehkä et vois ostaa jotkut targetin tikat, niin niistä saa vaihdettua sit sen pointin aina tarvittaessa. Mut en oo muuten sanonut, että lempiä oikein darts-heittäjääkään, niin kyllä nyt Bunting on totta kai kova. Mä tykkään kyllä paljon Shagista. Mä en muista tän tikan nimeä, mut nää on Bullsin tikat. Tää on Bullsi ja tää K-Flex on sitten targetin. Ois 22 grammaset. Pitää voittaa tää äijä. Ja tää botti. Pitää ehkä joskus. You require 83. Perkele. Sitten heittää kyllä 19. Okei, lähdetään itse hakee mieluummin 9. Okei, no niin, tupla 16 se on voitto. Jotain kiinnostaa. Niin, se on siinä! Dartbotti 3, hakattu! Näin! Otas nyt tosta kerran. Let's go!